Elmo Jankari, kenttäratsastaja, 23-vuotias ja on syntynyt Turussa, edustan Turun ratsastajia, asun Saksassa, Warendorfissa. Ja... Se on paha kysymys mulle, en ole itse suunnitellut, mutta enkä tiedä sen enempää historiaa siitä. No ratsastus, nuorempana mulla oli paljon erilaisia harrastuksia ja muuta, mutta sitä ratsastus vei enemmän mukanaan ja vaikka oli semmoinen tosi kiehtova laji varmaan eläimen takia sitten ja sitten siitä se kenttäratsastus on niin kuin itselleen ollut semmoinen oman tuntunen valinta sen takia, että siinä on vähän on niin kuin enemmän vauhtia ja enemmän semmoista actionia. Anssi Kelan puistossa. Ainut varmaan minkä sanat mä osaan. No tietenkin semmoista suurta odotusta, että toivotaan parasta ja pelätään pahinta. No hyvää ja tasaista kilpailua, että mä oon meidän lajissa kuitenkin nuori ja ensikertalainen olympialaisi, että en saa lähteä liikaa sitä ajattelemaan ja nöyristelemään, mutta toivon, että pystyn suorittamaan omalla tasolla ja vähän yli.